te tan estudiant, papa? Mennäänkö hissillä? Haluatteko te syödä täällä vai tuolla? Tuolla vai sitten suhteen? En ole varmaan tuolla yläkerrassa. No mennäänkö katsomaan? Kato, tässä on joku halpa kauppa, kun 70% kaikki kaivaa tuolla. Oh. Tuolla on Kessin kauppa kans. Missä tällaisen hissi? En mä tiedä missä hissi. Ei vittu, että se monta tarvosta. Työtty. Tääkin on niin helvetin. Sit kato, täällä on tämmösiä pikkukauppoja täällä. Putikkeet. Kato, kuka on putikkeet. Vähän korkealla ollaan vaan. Mennään hissillä, alkaa näyttää niin korkealta. Yeah.
จอหน้าเลยวะThank you.
Täytyykö mitään? Täällä on kiva paikas. Thank you.
Thank you.
Mikäköhän se on se pääpaikka? Ei oo. Varmaan tuolla. Tässä on tommosia, mutta... Tommonen kissa meillä on.